Tämä Tesla Model Y on hyvin tilava auto ihan jo tehtaalta lähtiessään, mutta aika monen säilytyskohdan ja kotelon käytettävyyttä voi merkittävästi parantaa jälkiasennettavilla lisävarusteilla. Tämä video on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Arcoke-verkkokaupan kanssa, ja tässä olisi tarkoitus käydä läpi, että mitä kaikkia lisävarusteita näihin säilytysratkaisuihin on tarjolla. Lähdetään ensimmäisenä liikkeelle muutamasta tämmöistä yksinkertaisesta niin kuin näistä keskikonsolin laatikoista. Eli täällähän on aika hyvin tätä säilytystilaa. On tosi isot, pitkät, syvät kotelot, mihin saa tavaraa, mutta niin kuin näkyy, niin aika helposti niistä tulee tämmöisiä niin kuin mukana kuljetettavien tavaroiden kaatopaikkoja, että sit sieltä saa vähän niin kuin kaivella, että mitä sieltä löytyy. No huomattavasti tähän koteloon lisääntyy tuo käytettävyys, kun laitetaan tähän yläreunassa olevalle kiskolle tämmönen lisälokerikko. Tämä lokerikko on Teslalta alkuperäinen lisävaruste, mutta ihan vastaavia saa esimerkiksi Arcoken verkkokaupasta huomattavan paljon halvemmalla hinnalla. Ja tätä koteloa toki pikkusen käytettävyyttä heikentää se, että minulla esimerkiksi on tässä nyt tämä seksiknobi. Ja sitä kautta minulla esimerkiksi nämä täällä laatikossa olevat latauskaapelin paikat, toinen niistä menee tähän seksiknobille ja toisen minä olen vetänyt kaapelin itselle tänne, USB-kaapelin tänne rattiakselin päälle, millä minä saan ladattua puhelinta, kun se on mittaristo käytössä, niin USB-C:n kautta. No tähän saa kuitenkin tarvittaessa esimerkiksi tämän paikalle niin sellaisia USB-C-liitäntäpattereita, että saa nämä liittimet täältä kotelon sisältä tähän näkyviin, mikä varmasti parantaa niiden käytettävyyttä. No sitten seuraavana tässä takempana on toinen vähän vastaava kotelo, ja sinne ihan samalla tavalla siellä on itselläkin nyt jotain peiliä ja rengaspainemittaria ja jotain lisää telineitä tableteille ja muuta. Ja tänne ihan samalla tavalla saa tällaisen jälkiasenteisen laatikon. Jo näistä kuitenkin on todettava, että kummallekin sekä tälle että tuolle etumaisessa kotelossa olevalle laatikolle on jo tehtaalla suunniteltu tämmöinen hyvin selkeä pykälä ja asennuskohta. Eli toisin sanoen ne on Teslalla tehtaalle jo suunnitellut, että näihin tällaiset laitetaan, mutta onko sitten tullut joku semmoinen olo, että täytyy nyt vähän lisää vielä saada tuottoa näistä autoista, niin nämä myyvään erillisinä. Eli melkein väittäisin, että nämä on kyllä ihan alun perinkin jo piirretty tähän autoon suunnittelijan toimesta, mutta joku myyntipuolen kaveri on sitten keksinyt, että näistä saadaan muutama kymppi vietyä asiakkaalta taas lisää rahaa, kun myyvään nämä kotelot erillisinä. Mutta nämä kuuluu minun mielestä niihin semmoisiin, mitkä nyt kannattaa ihan jokaisen hankkia, parantaa näiden koteloiden käytettävyyttä merkittävästi. No sen lisäksi sitten, mitä ei Teslalta ainakaan toistaiseksi saa, niin minulla on tässä kyynärnojassa tämmönen vielä pieni lisää, taittavat myydä nimellä piilolaatikko, mutta tämmönen pieni laatikko. Täytyy sanoa, että tämän käytettävyydessä on pikkusen hakenut, että mitä täällä on kätevää pitää, koska nyt jos tässä on jotakin, mikä niin kun jää kuprulleen tähän päälle, niin aina kun laittaa keskikonsolin kyynärnojan kiinni, niin tämä sitten pyrkii täältä aukeamaan. Mutta minulla on siellä nyt vähän lisää USB-kaapeleita, niitä aina tarvii, kun penskojen kanssa reissaa, ja niillä on 50 eri laitetta, mitä täytyy ladata yhtä aikaa. Ja siitä päästäänkin oikeastaan seuraavaan mahdolliseen parannukseen, eli tässähän on 2 kappaletta näitä mukitelineitä keskikonsolissa. Nämä on monen tulkinnan mukaan niin pikkusen liian isot, eli näihin jos laitetaan joku tuommoinen kahvimukipahvinen, niin se jää tähän pikkusen heilumaan ja hölskymään. No itteeni se ei ole haitannut vielä toistaiseksi, mutta näihin myyvään ihan semmosia erillisiä koteloita, mitkä pikkusen tiivistää tätä entisestään, ja sitten saattaa olla tässä välissä semmonen lisä kolikkoteline tai joku muu. Ja itse asiassa tuolla Arcoken verkkokaupassa näin nyt ensimmäistä kertaa semmoisen hyvin mielenkiintoisen tuotteen, missä tuotiin tähän mukitelineiden paikalle täältä tupakan sytyttimestä virtansa saava USB-laturi, mikä tuntuisi aika fiksulta. Itselläkin on tähän hankittuna semmonen, että kun täällä keskikonsolissa on tämmönen tupakan sytytin rasia, niin siihen saan sitten ajoaikana tämmöisen sivulle päin suunnatun USB-C tai USB-A-liittimillä varustetun tupakasytkälaturin, mistä saataisiin vähän lisää noita mobiililaitteiden latauspiuhoja, joita nyt ainakin meillä tuntuu, kun 3 lapsen kanssa reissaa, niin tarviivan enemmän kuin mitä tässä autossa niitä on alun perin tarjolla.
Ja se kyllä tuntuisi ihan fiksulta, että tosiaan tähän sitten vedettäisiin tuosta niin vähän niin kuin kyynärnojen välistä semmonen siistimpi latauspistokkeita lisää tuohon. Ja siinä samassa varusteessa taisi vielä olla tähän kortinlukijan päälle semmonen pieni pidike, että jos tarvii ja välillä kortinlukijaa käyttää, niin sen kortin voi jättää tähän. Meilläkin on jo kerran yksi auton lainaa ja ihmetellyt, että missä se kortti on, kun hän tähän sen jätti, ja se oli jo pikkusen nurkkapaisto tuolta kotelon välistä, että ei ihan kerinyt hävitä tuonne keskikonsoli uumeniin. No sitten täällä kuljettajan ja etumatkustajan penki alla minulla on tosiaan tämmöiset lisää tavaralaatikot. No näitä ei täältä helposti saa mahtumaan ulos asti, kun on kuljettaja paikallaan, mutta tänne saa aika paljon tavaraa mukaan. Nämäkään ei ole Arkokhelta itse asiassa, nämä on ostanut jostain toisesta kaupasta, mutta ihan vastaavia saa myös Arkokhen verkkokaupasta. Se mitä itse pohdin, että tähän malliin mikä minulla on, niin ihan ei mahu se Teslan alkuperäinen matkalaturi, mikä olisi tässä olisi niin kuin semmoinen suhteellisen hyvä paikka mielestäni sille, mutta se ei ihan tänne mahdu. Et se olisi ehkä, jos olisi pikkusen pitempi tämä laatikko, niin se olisi ihan näppärä, että mahtuisi. No tässä päästään myös ensimmäistä kertaa sitten siihen, että kun minulla on tämmöiset korkeareunaiset lattiamatot, niin näistä korkeareunaisista lattiamatoista minun on täytynyt nyt sitten leikata pikkusen suikalletta pois, että minä saan tänne mahtumaan tämmöisen laatikon. Eli osa tietysti näistä varusteista niin on vähän semmosia, että ne ei välttämättä ole täysin yhteen sopivia esimerkiksi kaikkien paksujen lattiamattojen kanssa. No sitten täällä rattiakselin päällä minulla on tosiaan tämmönen yksinkertainen kumikotelo, missä on aurinkolasille hyvä sopiva paikka. Ne ei siellä häiritse eikä rämise, vaikka joku toinen ajaisi tätä autoa, joka ei aurinkolasia käytä. Ja sen lisäksi tässä on tosiaan tämmönen yksinkertainen teline kännykälle, mihin me sitten pitemmille matkoille niin laitan aina tuon oman kännykän näppärästi, niin siihen saa tuon Enhancen mittariston sitten. Eli tuolta saa sitten katsella tarvittaessa noita ajoaikaisia tietoja. Sanoisin, että tuossa ei nyt hirveästi ole tarvetta ehkä semmoisille, että esimerkiksi niin kun ajonopeutta tarvitsisi välttämättä tuosta nähdä, mutta se mitä minä tykkään katsoa, niin tässä perusmittaristossa Seksi-appissa on akun lämpötila ja akkuun menevän jäähdytysnesteen lämpötila, niin siitä on ihan mukava seurailla, kun akun lämmitys esimerkiksi alkaa, että minkä lämpöistä vettä sinne työnnetään ja miten vähitellen alkaa tuo akun lämpö nousemaan. Ja on sitä joskus päässyt näkemään senkin, kun akkua jäähdytetään, että sinne työnnetään kylmempää vettä kuin mitä se akun lämpötila on. Ja tämäkään varuste ei itse asiassa ole Arkokhen verkkokaupasta, mutta heiltä saa ihan vastaavia. Minun mielestä tuo niin kuin ajatuksena on tosi hyvä ja sinänsä joutava paikka, mihin laittaa tuo. Ja siitä on tuo mittaristo näppärästi luettavissa, jos siihen aina välillä sitten kännykän jaksaa laittaa. No sen lisäksi on sitten tarjolla tänne ovikoteloihin sellaisia lisää kumituksia, eli ymmärtääkseni niiden helpotus on lähinnä se, että ne on tietysti helpompi siivota, jos tänne jotain niin kuin sellaista likaista tavaraa mahdollisesti laittaa. Minulla siellä nyt on tuo tuulilasin häikäisysuoja, jos täällä autossa nukkuu, niin saa tuulilasin sulettua ja sitten parkkikiekkoja. Ne on kyllä siellä ihan nätisti osannut olla ilman koteloakin. Ja tuohon etuosaan vielä sopii sitten näppärästi juomapullo, jos on joku isompi juomapullo mukana. No siitä on tietysti olemassa tähän katon etureunaan sellaisia aurinkolasikoteloita. Minä on pikkusen epäileväinen, että mahtuisiko sellainen itselle esimerkiksi tähän, kun minulla on nyt tässä tämä sähköinen kattoverhoilu. Mutta jos ei sellaista ole, niin tähän todennäköisesti saa. Ja niitä en ole itse testannut, mutta tuolla oli joku, jolla oli sellainen ollut. Ja kun se tuli ilmeisesti kaksipuolisella teipillä tai jollain vaan tähän kiinni, niin se oli sitten ajan kanssa sieltä puonut alaskin. En osaa sanoa, mistä oli se kyseinen kotelo ostettu ja onko sille tehtävissä jotain, että se ei sieltä tippus, mutta sellaisia myös on tarjolla. No, yksi semmoinen aika iso ongelma ihan missä tahansa autossa on se, että kun täällä sitten jotain välipaloja tai karkkeja tai patukoita syyvää, niin mihin laitetaan roskat? Aika helposti ne meilläkin oli, että ne on täällä auton jalkatilassa, mikä tietysti ei ole välttämättä se niin kuin siistinä pitämisen kannalta positiivinen asia. Mutta nyt sitten tähänkin on saatu ratkaisu. Nimittäin täällä auton jalkatilassa minulla on tämmönen lisälaatikko, joka on ihan vaan työnnetty tuohon väliin.
Täällä oli sama homma, että tämä minun korkea matto oli pikkusen eessä ja minun piti sitä pikkusen leikata matalammaksi. Mutta sen jälkeen niin tuohon saadaan tuo työnnettyä näppärästi paikalleen. Ja tämä laatikko on nyt saatu sieltä Argoksen verkkokaupasta. Siinä on tuommoinen pieni reikä, mistä saat työnnettyä sinne pienemmät roskat kyytiin. Ja se mitä tuossa huomasin, että kun näin suomalaisittain, kun tämä kuljettajan penkki on vähän takempana, niin tämä pikkusen ottaa kiinni tuohon kuskin penkkiin silloin, kun tämä tarvii avata. Mutta jos sinne laitetaan noita niin kuin perusroskia niin sanotusti, niin ei sitä yleensä tarvi avata joka kerta, kun sinne roskan laittaa, vaan sen voi sitten avata silloin, kun tyhjentää, ja siihen tuo kyllä niin kuin toimii ihan näppärästi. Mutta ehkä pikkusen voisi kaventaa tietysti tuota luukkua, että se sopisi paremmin vielä aukeamaan. No taas sitten semmonen, että tämä kun on nyt pikkusen niin kuin tämmöinen hankala mallin, että tähän on vaikea saada roskapussia, niin sitten jos on esimerkiksi banaaninkuoria tai muuta sellaista, mitä nyt meillä ainakin tahtoo näissä autoissa pyöriä, niin niitä jos tänne laittaa, niin sitten se menee äkkiä likaiseksi tuo laatikko. No toki ei se nyt välttämättä ole vaarallista sekä, että on tämmöistä vähän kumimaista materiaalia, niin ottaa tämän laatikon pois sitten kokonaan ja pesäsee sen vaikka, että sinänsä saa niin kuin helposti sen siitä huolimatta vielä putsattua. Itse epäilin, että tämä saattaa pikkusen häiritä, jos tässä keskellä takana istuu, mutta tuossa mitä nyt on lapset istunut, niin on sanonut, että ei huomanneet edes tuota laatikkoa. Sehän on tosiaan niin kuin kauempana edelleen tästä niin kuin mitä tämä keskikonsoli, että pikkusen niin kuin varpaan käret tuonne taakse voi mennä tai tuon kohdalle, mutta en tiedä, olisiko ne nyt tuolla ainakaan omat varpaat, niin ei olisi varmaan tuolla välikössä ollut muutenkaan, että sitten tässä kyllä sopii aika hyvin pitämään jalkojaan ihan niin kuin vaikka siinä tuo laatikko onkin. Että näppärä hyvä paikka tuommoiselle ja näppärä pikkulaatikko. Sitten päästään loppuviimein tänne takakonttiin ja täällähän minulla on aika usein mukana kulkee isompi tai pienempi kylmälaukku, ihan tuommoinen perus ja jotain kestokasseja, mitä voi sitten tarvittaessa käyttää tavaran kuljetukseen. Takakontissahan on jo alun perin tässä nämä välipohjat, mitkä kyllä helpottaa käyttöä merkittävästi. Ja tuohon isoon konsoliin nyt en oikeastaan mitään ehkä välihyllyköitä tai muita kaipaiskaan. Sinne on aika näppärä iso kassi pudottaa ja se siellä hyvin kyllä kulkee mukana. Samaten tuo kontin etureuna on sen verran matala, että siihen känteen oikein mitään järkeviä välijuttuja kannata viritellä. Mutta sitten nämä kontin reunat, niin näihin minä nyt on saanut sieltä Argokselta nämä heidän myymät kotelot, joissa tulee tämmöinen kansi mukana. Eli nämä on kyllä hyvin näppärät ja tykkään, että tulee tosi paljon siistimpi tästä takakontista, että kun minullakin on tuolla nuo samat tavarat ollut käytännössä mukana, vaikkei siellä noita kansia ollutkaan, niin ne on sitten sieltä vähän niin kuin koko ajan paistanut ja ei ole sille erityisen siisti välttämättä ollut tuo ulkonäkö tässä takakontissa, mutta nämä kun laitetaan tähän ja nämä näyttää tuolta niin kuin alkuperäiseltä lattiaverhoilulta, niin on kyllä tosi paljon siistimän näköinen. Ja tämäkin on semmoinen lisävaruste, mitä myös Tesla myy. Ja minä melkein väittäisin, että nämäkin on ollut Teslan suunnittelijoilla jo alun perin tarkoitus tähän joka autoon laittaa ja asentaa, mutta sitten on jollain älynväläys tullut, että hei, laitetaanpas nämäkin lisävarusteena myyntiin ja on saatu taas muutama kymppi lisää asiakkailta nyhdettyä. Mutta kuuluu mielestäni niihin varusteisiin, että kannattaa melko lailla jokaisen auton ostajan nuo hankkia, koska parantaa käytettävyyttä ja kontisiisteyttä merkittävästi. Siinäpä tämmönen läpikäynti näistä niin kuin Teslan säilytysratkaisujen paranteluista. Näitä varusteita tosiaan Argoksen verkkokaupasta voi tilata, ja tilatessa kun käyttää koodia Teemu T, niin saa vielä pikkusen siitä alennusta ja samalla tietysti tukee kanavan toimintaa. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua, ja jos kiinnostaa tämmöiset Tesla-aiheiset videot jatkossakin, niin laita kanava tilaukseen. Kiitos kun katsoit videon.